on voitettu. Me käärmeen pää on rikki murskattu. Kuolema on lyöty, halleluja. Jeesus on Herra, amen. Hänen ylösnousemuksensa merkitsee meille sitä, että hän otti voiton. Hän otti täydellisen voiton. Halleluja, risti. Ja ristin todellisuus ilman sitä ei ole voittoa. Mutta ristin todellisuus on vain puoliväli. Me tarvitsemme myös ylösnousemuksen. Amen. Ensimmäinen seurakunta oli voimallisesti todistamassa siitä, että kyllä, Jeesus kuoli syntisten puolesta. Kyllä, Jeesus naulittiin ristille. Hän kantoi meidän sairautemme. Hän otti päällensä meidän pahat tekomme, mutta hän ei jäänyt ristille. Hän nousi ylös ja me olemme sen todistajat. Me olemme sen todistajat. Me todistamme, me emme ole Jehovan todistajat, me olemme Jeesuksen ylösnousemuksen todistajat. Halleluja! Me todistamme siitä, että Jeesus nousi ylös. Amen! Halleluja! Voitko sanoa halleluja? Me tarvitsemme kirkkaan ilmestyksen siitä. Halleluja! Käännä mun kanssa roomalaiskirjeen 5. luku jakeesta 8. Jos sulla on oma leipä mukana, niin seuraa aina Raamatusta. Mä oon semmoinen, että mä puhun näin hitaasti. Niin mä en tiedä kerkeä, että sä kaikkia paikkoja katsoa. Mutta se mitä kerkeä, niin katso sieltä. Seuraa omasta leivästä sieltä. Halleluja, mä uskon, että riittävästi tulee kuitenkin paikkoja, että jokainen saa jostakin kiinni. Halleluja. Roomalaiskirjeen 5. luku, jakeesta 8. Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Sanot aamen. Paljoa ennen me siis nyt, kun olemme vanhurskautetut hänen veressään, pelastumme hänen kauttansa vihasta. Sanot aamen. Sano, minä pelastun Jumalan vihasta. Jeesuksen tähden. Halleluja! Halleluja! Ja paljon sillä, jos me silloin, kun olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuiksi hänen kanssaan, hänen poikansa kuoleman kautta. Paljoa ennen me pelastumme hänen elämänsä kautta, nyt kun olemme sovitettu. Halleluja! Hänen kuolemansa sovitti meidät. Hänen kuolemansa lunasti meidät. Hänen kuolemansa maksoi hinnan, mutta hänen elämänsä pelastaa. Hänen elämänsä vanhurskauttaa meidät. Hänen elämänsä parantaa meidät. Hänen elämänsä vapauttaa meidät. Halleluja! Jos seurakunnassa on puute vapaudesta, se tarkoittaa sitä, että meillä on puute ylösnousutusvoimasta. Halleluja! Kun ylösnousut on meidän keskellämme, niin silloin vapaus virtaa. Niin kuin edellisellä jaksolla katsottiin ja julistettiin tässä. Kun Jeesus on keskellämme, elämän virtaa. Kun Jeesus ylösnousut on meidän keskellämme, niin vapaus virtaa. Kun Jeesus on sellaisena, kun hän Raamatussa oli. Ja nyt varsinkin ylösnouseena on meidän keskellämme, niin terveys virtaa. Halleluja! Kun Jeesus on meidän keskellämme, niin kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Sanotko mun kanssa, minä olen se, joka uskoo. Halleluja! Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Hänen kuolemansa sovitti meidät. Hänen elämänsä pelastaa meidät. Hänen kuolemansa lunasti meidät. Hänen elämänsä parantaa. Halleluja, hänen kuolemansa maksoi hinnan meistä. Ja hänen kuolemansa otti päällensä kaiken sen, mikä ei Jumalalle kelpannut. Ja hänen elämänsä tuo kaiken sen, mitä hän on. Halleluja, hänen elämänsä tuo kaiken sen, mitä hän on. Hänen vanhurskautensa, hänen ilonsa, hänen voimansa, hänen vapautensa. Halleluja. Nyt mä otan täältä mun laukustani Gideonien Uuden testamentin. Halleluja! Kiitos Jumalalle, että joskus tarvitaan meidätkin, vaikka on näitä sähkölaitteita. Niin mä tykkään tästä Gideonien Uudesta testamentista ja psalmeista, tiedättekö miksi? Koska täällä lukee ensimmäisellä sivulla, että jätä tämä myös seuraava potilaan luettavaksi. Halleluja! Kiitos Herralle, mä saan jättää sen seuraava potilaan luettavaksi. Tämä potilas, kun on lukenut sen kannesta kanteen monta kertaa, niin seuraava potilas voi saada sieltä elämän. Halleluja! Kiitos Jumalalle, se on aivan mahtavaa. Kiitos Herralle siitä, että hänen ihmeellinen voimansa toimii myös Gideonien kautta. Halleluja! Hänen kuolemansa lunasti meidän, hänen elämänsä pelastaa. Hänen kuolemansa, se tarkoittaa sitä, kun sinä ja minä tulimme ristille. Me tulimme hänen luoksensa, me tulimme, niin kaikki se, mitä me olimme, naulittiin hänen kanssansa ristille. Kaikki se, mikä ei kelvannut Jumalalle, otettiin sinun sisältäsi pois. Otettiin kaikki sieltä, laitettiin ristille hänen päällensä. Sanotko aamen? Halleluja! Ja nyt sinä jäät niin kuin tyhjä ukkeli siihen odottamaan. Nyt sinä jäät, että mitä seuraavaksi sitten tapahtuu? Mitä nyt, kun minä olen ilman sisältöjä tässä? Elämä on tyhjennetty ristille, kun Jeesus nousi ylös. Niin Pyhän Hengen kautta Jumala laittaa hänen vanhurskautensa sinun sisällesi. Hänen ilonsa sinun sisällesi. Hänen taivaalliset lahjansa alkaa virrata sinun elämäsi kautta. Halleluja. Kiitos Jumala. Eikö se ole mahtavaa? Eikö se ole mahtavaa? Sinä ja minä. Jumalan tulessa. Amen.
Halleluja, sinä ja minä voimme kokea hänen ihmeellisen arvonsa, halleluja. Tämä Jumalan sana, mitä tässä käytetään, tässä pelastumme hänen elämänsä kautta, niin se on Jumalan sana, sozo. Sozo, ja kreikan kielen sana, joka tarkoittaa pelastua, parantua, vapautua, tulla ennalleen asetetuksi Jumalan edessä. Halleluja. Pelastua, parantua, vapautua, tulla ennalleen asetetuksi. Ensimmäinen Timoteus, toinen luku ja neljäs jae sanoo, että se on otollista, rukous on otollista meidän Jumalamme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset sozo. Halleluja. Pelastuvat, parantuvat, vapautuvat, tulevat ennalleen asetetuksi Jumalan edessä. Samaa sanaa käytettiin myöskin siellä. Halleluja. Sama sana on tässä. Me pelastumme, me vapaudumme, me parannumme, tulemme ennalleen asetetuksi hänen elämänsä kautta. Halleluja. Hänen elämänsä. Me tarvitsemme seurakunnan keskellä hänen elämänsä. Me tarvitsemme lisää tuoretta ylösnousemuselämää Jeesuksen nimessä. Halleluja, oletko samaa mieltä, että seurakunta tarvitsee tätä elämää? Se apostolien tekojen 4 ja 33 on voimakas paikka. Halleluja, he todistivat suurella voimalla Herran Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ja suuri armo oli heillä kaikilla. Halleluja. Jeesuksen ylösnousemus elämä, kun on läsnä, ja alkaa tapahtua voimallisia asioita. Voi tapahtua ihan mitä tahansa raamatullisia asioita. Halleluja! Mitä tahansa, mitä Jumala on luvannut. Yksi kerta Hermannassa, niin minä en tiedä mikä minuun meni, mutta mä kiittelin Herraa siellä. Ja aloin hyppiä ja sanoin, että kiitos Jeesus! Kiitos Jeesus!